No niin, Valensinööri, tervehdys. Olisi mopovideon aika ja nyt puhutaan vanhoista mopoista, eli 62 mallin Solifer Exportti on nyt mulla ollut projektina tässä jo aika pitkään, vuosikausia, ja nyt se alkaa pikkuhiljaa niin kuin edistyä. Se on mulla tuossa jo niin kuin pyörillään, ei toki vielä valmis, mutta ihan hyvää tahtia niin kuin menossa valmiiksi. Niin nyt voisi aloittaa niin kuin tämän projektitarinan. Mä en ole halunnut tätä niin kuin aloittaa liian aikaisin, ettei käy niin, että mulla on sitten 5 vuoden välejä niin kuin tässä tarinassa. Ja ehkä olin kaukaa viisas, että niin siinä tulisi käymään sitten. Mutta nyt mä kerron tästä moposta vähän ja aloitellaan kuvilla ja videoklipeillä ja siirrytään pikkuhiljaa sitten niin kuin tähän päivään tässä kun edetään. Kyseessä on tosiaan niin kuin 62 mallin Exportti ja tämä on meidän suvussa ollut pyörä, eli paappa on tämän aikanaan uutena ostanut ja sitten isä on tällä ajellut sitten silloin aikanaan ja sitten tämä on nyt tullut mulle. No mä en tällä oikeastaan ole kauheasti ajellut, mutta mä oon nyt sitten laittamassa tätä kuntoon. Tämä periaatteessa on ollut niin kuin ajokuntoinen silloin joskus, mutta siitä on jo aikaa, että olihan tässä niin kuin kaikki vanteet ja kumit huonossa kunnossa silloin, kun tämä mulle tuli, että ei tämä nyt siinä vaiheessa ehkä enää olisi ollut ajokuntoinen, mutta periaatteessa niin kuin, tässä ei pitäisi mitään semmoista niin kuin isoa vikaa ainakaan teknisesti niin kuin olla, että sillä on kyllä ajettu eikä sielläkin ole mitään niin kuin ihmeellistä tapahtunut, muuta kuin mennyt paljon aikaa. Mun ajatus tämän kanssa olisi vähän niin kuin sellainen museointi. Katsotaan nyt kuinka se onnistuu, mutta joka tapauksessa nyt pitää saada tämän nätiksi ja sillä että tämä niin kuin toimii. En mä tiedä, tuleeko tämä nyt kauheasti ajamaan, mutta ainakin mä haluan, että tämä on hieno, koska tämä on mun mielestä niin kuin tosi kaunis mopo, niin kuin ulkonäöllisesti niin kuin tosi onnistunut ja hyvän näköinen, niin tätä kyllä kattelee ihan mielellänsä, niin pitäähän nyt saada kuntoon. Katsotaan sitten, miten pitkälle, montako sukupolvea tämä nyt sitten vielä pysyy sitten hengissä tämä kyseinen yksilö. Tässä on mulla ensin kuvia siitä, miltä se näytti, kun isä antoi tämän mopon mulle, että teepä siitä, jos haluat, niin jotakin. Ja tässä nyt sitten nähdään aluksi, että tankissa on ollut aika paljon kulumaa, naarmua, mutta tankki oli sinänsä niin kuin ihan ehjä, ei se mitään reikiä ollut tai sellaista, mutta että onhan siitä ajan hammas haukannut palasen. Ja tuossa on, tuo ei liene tuo originaali, tuo kytkinkahvan kumi, mikä tuossa näkyy. Ja tuolla takana näkyy sitten myöskin toi mallimerkintä, on vähän tuunattu sitten matkan varrella. Isä on tainnut siihen kirjaimen lisätä jossakin kohtaa. Ja sitten on tuossa, taitaa tuo istuinpäällinen olla väärän värinen, mikä tuossa kai kuuluisi olla se punavalkoinen. Ja voi olla, että matkan varrella on niinku kadonnut juttuja ja varmaan aika paljon on niinku jouduttu korjaamaan ja värkkäämään. Sitten kyllä tällä varmaan on ajettu tällä mopolla. Kuinkahan paljon? No, en mä tiedä. 20 000 vähän reilu on tuossa mittarissa, että jos ei se ole ympäri mennyt, niin ei se nyt aivan niin kuin hullu määrä kyllä ole sinänsä. Mutta tietysti tämän aikakauden mopot niin ei varmasti kestäkään samalla lailla, mitä nykyvehkeet sitten kestää. Tuossa näkyy vähän, mitä tuossa etupäässä on tapahtunut. Siellä oli aika rupinen näköjään tuo toinen iskari, tai jousihan tuo, siellä oli jousi vaan sisällä tuolla putkessa, ei siinä mitään vaimennusta sinänsä ole, tai ei ole heilahduksen vaimennusta, eli iskaria, mutta on tietysti niin kuin jousivaimennus sillä lailla. Niin. Ja näkyy, että toi pyörän napakin on ottanut jo vähän rupeaa ja vanne on aika ikävän näköinen. Renkaastakin on näköjään kulutuspinta aika lailla lähtenyt jo johonkin maailmalle tuossa matkan varrella. Ja totta kai toi lokari on kanssa aika huonon näköinen tuossa. Tuossa on vielä lähikuvaa näköjään tuosta pyörän navasta, että siinä on pintaruostetta aika paljon. Kaikissa toki noissa muttereissa ja pulteissa on kanssa aika lailla sitten patinaa tullut. Tuossa näkyy, miten maali on lähtenyt tuolta kiinnityksistä. Etuvalo oli vielä aika hyvä noin niin kuin ulospäin. Ja siinä on paljon muuta kuin kiinnitysruuvit on vähän ruosteessa ja sitten pikkasen tuohon kromikehykseenkin päässyt tuolta niin kuin kromauksen välistä syöpymään jo, mutta ei paha. Lasikin taitaa olla ehjä. No sitten tämä taitaa olla takaa. Tämä ei kyllä tämä itse asiassa edestä, jo tuossahan näkyy tuo etujarruvipu. Tässä on tämä Pranafa napa tässä mallissa ja joo, vähän tuommoinen ikävän näköinen. Tässä on toiselta puolelta sitten tätä etupäätä. Täällä oli näköjään varmaan, olisiko vaihdettu joskus sitten tämän puolen tuo iskari, koska se on noin paljon parempi sitten tuo. Ja tässä on jotakin pystykuvaa napattu sitten. Niin mä oon ottanut vähän kuvaa, että kuinka menee nuo johdotukset sitten tuolla, että osaan niitä laittaa sitten samalla lailla. Ja tuosta vähän samaten näkyy ja näkyy ohjauslukkoa, mikä tuossa on. Ja tuossa taitaa olla sitten niin kaasukahvaa, jarrukahvaa, vähän otettu kuvaa. Joo, tuossa toiselta puolelta.
Ja tuossa sitten pystyputken noita kaikkia prikkoja ja muttereita sitten, mitä tuossa on. Tankin kiinnitys, onpas huonosti tarkentanut tuo kuva, kun tätä mä just vähän niin kuin tarvisin, mutta näkyy tuossa, että siellä on ollut tollainen kupumutteri ainakin niin kuin tällä puolella. Mulla on tämä hukassa tällä hetkellä, että mihinkään mahtaa mennyt sitten tuo tankin kiinnityspultti ja mutteri, että se pitäisi jostakin värkätä. Tuossa näkyy myöskin tuon tavaratelineen kiinnitys, koska se on näissä alkupään malleissa niin kuin vähän erilainen, että se ei kiinnity niin kuin tuohon lokasuojaan, vaan se kiinnittyy tuon niin kuin penkin kiinnityksiin tommosilla. Se on niin kuin litistetty toi putki tuossa ja tällä hetkellä on ongelma, että noita ei oikein saa mistään. Että yksi kaveri niitä on ilmeisesti tehnyt, mutta hänelläkään ei niitä enää varastossa ole. Ja mulla ei tuohon semmoista niin kuin priimakuntoista kromista tällä hetkellä ole. Siellä on vähän kuvia noista, niin tuostakin otettu varmaan, että siellä on tommonen spaceri tavallaan tuolla välissä sitten, tuon iskari ja rungon välissä. Tämä on sitten takaa, tuossa näkyy vähän takajarrumekanismia ja sitten toi ketjun kiristysmekanismi on toi tommonen lautanen tuossa, mitä pystyy kiertämään sitten niin kun tuossa haarukassa olevaa pulttia vasten, niin sillä saa säädettyä sitten niin kun rengasta tai koko takapakettia tuolla niin kun suhteessa tuohon haarukkaan. Joo, täällä näkyy. Täällä on taas näitä lähikuvia, että osaan sitten kasata ja miten menee tuonne sokeripalalle nuo johdot. Ja siinä on kaasarista vähän otettu kuvaa ja samoin tuossa. Nämä on kyllä ollut ihan hyödyllisiä. Nyt kun mä oon niin kuin vuosien jälkeen tätä kasannut, niin ei kyllä minkäänlaista muistikuvaa ole enää, että mitä nämä on ollut niin kuin alun perin. Niin tää on hyvä kyllä ottaa näitä kuvia sitten siinä vaiheessa ennen kuin projektia aloittaa. Tuossa on takaa kanssa. Toi valon kupu, ihan hyvä, mutta toi pohja, toi valkoinen, niin sehän on halkeillut aika risaksi, että tuo ei enää ole käyttökelpoinen. Ja toi takalokarin alapääkin on mennyt aika huonoksi. Siinä näkyy noi pultit vielä, missä olisi tavallaan paikka sille roiskeläpälle siellä kuuluisi olla niin kuin semmoinen uutinen. Ei nyt tietysti ei nyt kauhean kaunis ehkä ole, että tuleeko sitä. Kai se pitää, jos museo meinaa, niin sinne laittaa sitten. Mutta joo, tuossa näkyy vielä tavaratelinettäkin sitten, että miltä se näyttää. Huonokuntoinenhan toi on, mikä tässä on, että ei mitenkään kauhean kaunis. Tai sanotaanko, että ei mitenkään niinku, ei se itse osa, se metalli siellä ole kauhean huono, mutta kun toi kromaus on siitä lähtenyt, niin eihän sitä niinku mitenkään tavallaan helposti korjattua saa. Siinä näkyy, ketjukin on vähän ehkä jo heikos hapes ja ratas ja kaikki on tuolla. Samoin toi takanapakin on ottanut pintaruostetta kyllä tossa ja eikä noin, tuosta näkyy takavannettakin tuolla alhaalla, niin ei ole. Aika tommonen rapsakka, että hyvin paahdettu paahtoleipä tulee tuosta mieleen. Ja tuosta mennään eteenpäin, niin näkyy vielä vähän lisää. Sieltä on otettu kasarin työtä vähän lisää noista vaijereista kuvia, mikä on hyvä. Noita mulle saattaa joku mennä vähän väärää reittiä tuolla vielä. Pitäisi fiksatakin nyt sitä tässä. On pensahanaa ja näin. Ja no tossakin näkyy toi mittari sitten. Olikohan muuten niin, että tuo oli rikki tuo mittarin vaijeri, että välttämättä ihan kaikki kilometrit ei ole tuossa mittarissa, jos se on pitkään ollut rikki. Renkaan koono on ottanut talteen, että osaan sitten hommata. No tässä on tätä yleiskuvaakin sitten vähän paremmin vielä. Miltä näyttää tuo moottoripuoli ja muu, siinä ei ole ne moottorin kylkikatteet tuossa kiinni. Ne taitaa aika usein, että jos näillä oikeasti ajettiin, niin niitä ei välttämättä ollut, kun sitä joutui värkkäämään sitä konetta. Tämähän on kuumapää niin kuin nimeltänsä tämä moottori, mikä tässä on, tai siis lempinimeltään, että se oli aika kova kuumenemaan. Myöhemminhän niihin tuli joku tämmöinen termostaattipuhallin, termomattiko se nyt on, niin sitten lisänä ja muuttui toi konstruktio sitten kai muutenkin, mutta tässä se on tämä. Tuon tankin sisällä siellä oli tämmöistä superloonia. Isältäkin kysyi, mutta ei sekään oikein muistanut, että onkohan siellä mahtanut olla tuommoinen niin uutenkin, kuuluuko siellä olla joku pehmuste sisällä. Hyvinhän se niin kuin ruostuttaa tuolla sitten, kun se kastuu, mutta siinähän ei niin kuin mitään muuta, toi tulee vain yhdellä pultilla toi tankki kiinni, että sehän vähän niin kuin muuten pikkasen niin kuin siinä pääsee keikkumaan tai sillä niin toisaalta niin kuin tuntuisi järkevältä, että siellä olisi ehkä jotain tuolla sisällä, mutta jos tiedätte, niin kertokaa, että onko siellä ollut jotakin oikeasti sisällä tuolla alla. Tuossa näkyy, miten nuo kromikoristeet on kanssa vähän huonona. Tuolla on toisesta päästä. Ja tässä on sitten toi tyyppikilpi, niin se on
Solifer Express M36 on toi moottori ja Encarvi kaasarilla ja näin ja 1,5 heppaa tuossa lupaillaan tälle sitten. Ja nyt on sitten alkanut jo purkaminen näköjänsä. Siinä on otettu kone irti ja takapyörää ja sillä lailla ja todettu, että nyt homma alkaa ja tuosta puretaan sitten noita laakeria pois ja sitä kautta sitten että lähtee tuo etupää tuosta irti. Nyt on niin kuin jo huomattavasti puretumman näköinen tässä kohtaa. Sitten mä oon vähän napsinut kuvia tuosta etulampun taustasta. Nämä ei välttämättä kaikki ole niin supermielenkiintoisia tässä, mutta mä jätän nyt vähän silläkin, että jos jollakin muulla on tällainen projekti, niin tästä samalla vähän näkee, että minkälaisia nämä niin kuin on ehkä alun perin ollut sitten. Tuolla tööttiä näkyy vähän tuolta huonosti ja mittarivaijeria ja vähän lisää sieltä. Sieltä kotelo on aika ruostunut tuo lampun koppa tuolta sisältä. Tuolla menee takavalon johto, menee tuolla vaan tuolla sivua pitkin. Tuossa näkyy vähän paremmin. Se on semmoisella metalliklipsulla vain tungettu tuonne sauman väliin tuolta, että se sillä niin kuin pysyy paikallansa. Ja tuossa näkyy, taitaa olla myöskin vahvikerautaa, mikä menee tuosta niin kuin ton kopan ympäri tuossa. Se on tuossa kohtaa, mihinkä tulee sitten noin takaiskarien kiinnitykset, niin siitä on vahvistettu sitten Joo, siellä vaan näkyy, että rupista on ja näin ja noin ja no joo, tuossa näkyy miten se johto oli tuolla kiinni. Tää on sitten sieltä takavalon sisältä. Siellä on vielä tommonen muovinen sisus sitten, missä ne sähköt on ja polttimo. Ja takahaarukka on siinä lähtenyt irti näin. Se on siinä. No sitten onkin jo tapahtunut enemmän, eli kun mä sain nuo kaikki osat tuosta purettua, niin sitten mä oon käyttänyt hiekkapuhalluksessa. Eli oli tämmönen yksi kontakti mulla, jonka firmassa tehdään hiekkapuhallusjuttuja, niin hän sanoi, että joo, kyllä onnistuu, että voidaan tuo siinä puhaltaa ohessa ja siitä tuli oikein hyvä ja tässä nyt sitten kun mä oon tuonut sen sieltä, niin mä oon sitten laittanut vielä, siinä on muutama päivä mä en sitä heti päässyt sieltä hakemaan, niin siinä varmaan jo niin kuin pikkasen on pintaruoste tavallaan uudelleen alkanut kehittyä siihen paljaaseen pintaan, niin mä oon tuolla fosforihapolla sitten käynyt läpi nuo osat ja muutenkin jos sinne johonkin huokosiin jotain on jäänyt, niin sitten lähtee vielä tuolla ehkä viimeiset pois, niin sen takia ne on tommosia märän näköisiä tuossa nuo osat. Tuo oli samaa juttua ja no sitten näkyy jo hitsaushommia, eli tuossa just toi vahvikepalan kohta tuossa rungossa, niin varmaan aika semmoinen tyypillinen, mikä sitten mätänee, tai se itse vahvike on vielä aika hyvä siellä alla, se on paksumpaa rautaa, mutta sitten siitä päältä on tämä koppa ruostunut, kun se taitaa olla siinä niin kuin sillä hyvin liki, mutta sinne kuitenkin väliin pääsee niin kuin sitten kosteutta, niin se märännyttää tästä päältä sitten tämän kopan. Ei nyt kovin kauniilta näytä tuo paikka, tuosta on jo vuosia, niin ehkä tällä hetkellä tulisi nätimpi, jos hitsaisin, mutta on sinne saatu metallia riittävästi väliin kuitenkin. Tuossa näkyy toiselta puolelta. Siellä itse mestarikin maskipäässä touhaamassa. Tuossa on tuon mun korsan punaista väriä selvästikin hiottu ja sit on tuossa mun maskissa. Sitten on näköjään naamassakin. Onko mä tehnyt niin kuin molempia hommia samaan aikaan? En tiedä. Mutta näyttää siltä, että tuolla on laitettu nyt sitten jo pohjaväriä noihin peltiosiin. Eli näyttäisi, että mustaa epoksia vedetty sinne sitten. Ja tuossa onkin sitten pistetty jo punaista väriä päälle. Tuossa aika tuore on tuo maalaus vielä, mutta on se nyt niin kuin kuiva kuitenkin, mutta hyvin kiiltelee siinä ja näkyy, että kyllä siinä vähän tuollaista niin kuin appelsiinipintaa tuossa rungossa on, kun katsoo noita heijastuksia tuossa, että jos haluaisi oikein hyvän, niin semmoinen kevyt vesihionta ja myllytys tuohon, niin saisi oikein niin kuin vimpan päälle hyvän pinnan, mutta mahtaako olla alun perinkään tuon kummempi se maalipinta sitten ollut, kun se on tullut ihan sieltä linjastolta ulos, niin veikkaan, että välttämättä ei ole sen kummempi paljon ollut. Mutta tämä väri on nyt myös semmoinen vähän harmillinen juttu tässä ollut, että mä hain tähän maalikaupasta silloin värin, niin mä nyt muistan minkä perusteella se lopulta sitten otettiin, että oliko se niin kuin, mä olin jostakin netistä kaivannut jotakin koodeja, jostakin Soliferin foorumilta, että mitä nämä punainen ja valkoinen niin kuin on, ja muista oliko maalikaupassakin jotakin muistiinpanoja, että mitä näissä on käytetty, ja minkä pohjalta se sitten lopulta otettiin, mutta
Olisi pitänyt ottaa joku orkkisosa mukaan, mutta kun eipä nyt ollut enää mitään niin kuin maalaamatonta punasta sitten enää jäljellä, kun kaikki oli jo puhallettu, niin tuo väri on sitten kyllä vähän eri. Tuo on pikkasen tummempi kuin mitä se alun perin. Tuo on enemmän tuollainen niin kuin viininpunaiseen taittava. Sinänsä mun mielestä tämä on paljon hienompi väri, kun se alkuperäinen on semmoinen niin kuin peruspunainen niin kuin enemmän, niin tykkään, että se näyttää paljon paremmalta niin kuin tässä värissä, mutta että mitenkä se sitten se museokatsastushomma, niin onko se ongelma siinä, niin mä en nyt sitten tiedä. Toivon, että ei ole innostusta maalata uudestaan. Mutta asiaa kun on tutkinut, niin tuolla on kyllä sitten ollut semmoisiakin kommentteja, että aikanaan kun näitä on tehty, niin ne maalit on aina vähän niin kuin päivän aluksi roiskittu sekaisin ja sitten se sävy on ollut vähän semmoista, mitä on sinä päivänä sattunut olemaan, että ne ei ole välttämättä aivan niin numbers matching niin kuin muutenkaan ne värit, mitä siellä tehtaallakaan on käytetty. Ja mä oon kyllä nähnyt niin kuin tässä samassa sävyssä näitä entisöityjä mopoja niin kuin muutenkin, että en tiedä. Nyt vaikea sanoa, mutta tommonen siitä nyt sitten tuli. Ja katsotaan nyt sitten, miten se kelpaa, jos se kelpaa. Jos se ei kelpaa, niin tätä ei sitten museokatsasteta, mutta sitten niin, tämä on muuten vaan tämän värinen pyörä. No sitten mä oon näköjään ottanut noita vanteita seuraavaksi käsittelyyn tuossa ja tässä varmaan tulee nyt, siinä on vähän lähikuvaa ensin, että mä oon ottanut, miten noi pinnat menee, koska mähän joudun ton tekemään uusilla pinnoilla sitten ton vanteen, niin ihan hyvä katsoa vähän, että osaa sen sitten kasata. Tuossa on lisää niitä kuvia ja no tuolla taustalla jo vähän näkyy, että mitä sitten on tehty, eli mä oon ottanut voimapihdit käyttöön ja tuossa on joku tommonen filterillä laitettu instakuva kun sain viettää tällaista niin kuin hauskaa pätkimisoperaatiota tuossa, eli vedin raakasti poikki noilla voimapihdillä nuo vanhat pinnat tuosta, niin sillä ne oli kätevin tuolta sitten ottaa pois. Ja koska niitä vannekehiähän mä en tule käyttämään, ei nuo enää niin kuin pelastuskelpoiset, niin sinänsä ei ollut mitään väliä, kunhan nuo navat saa sieltä pois, niin ei huittanut ruveta ruuvailemaan niitä pinnojen, mitä nippoja, mitä ne onkaan, millä ne kiristetään, niin tuo oli hyvä systeemi. No, tässä näkyy vähän lisää, siellä on sitten valkoisiakin osia pikkusen näkyvissä, eli nekin on tosiaan maalattuna siinä sitten, ja tämä on kyllä vaarallista, kun näitä osia on tällä lailla täällä meikäläisen tiloissa, ja kun tätä tilaa ei nyt koskaan ole niin kuin liikaa, ja sitten kun täällä kuljetaan ja mä touhaan kaikkia, niin aina sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä, niin ensinnäkin näitä osia menee hukkaan, sen mä oon huomannut, että niitä on tässä kadonnut matkan varrella, ja sitten, että mä kolhin sitten noita maalattuja osia, niin se on kanssa se toinen juttu. Niin senkin takia mä oon nyt halunnut, että tämä saadaan tästä pyörilleen, niin kuin se nyt on, niin se on ehkä vähän paremmin turvassa sitten, ja ne osat on siinä niin kuin samassa kasassa tavallaan paremmin. No joo, napa on siinä nyt irtonaisena, ja mitäs tälle nyt sitten touhataan, niin siitä tulee varmaan nyt sitten hetken päästä videotodisteitakin. Mä rupesin tätä kiillottamaan, eli näitä ei ole vaihdettu näitä napoja tähän, vaan nämä on ihan kunnostettu sitten. Tässä näkyy täältä. Ne on nyt vähän hitaammin, jos joku haluaa näitä katsoa, eli siinä on toi takanapa ja jarrumekanismia ja näitä. Takaratas tosiaan vähän kans tommonen puolihapokas on. Siinä on miten noi prikat on ollut siellä. Toki pitää muistaa, että kun tosiaan varmaan kaikkea remppaa on tehty, niin nämä voi olla joku niin kuin väärinkin laitettu matkan varrella niin kuin aikaisempien omistajien toimesta. Kaikenmoista kuraa on tuonnekin kertynyt aika hyvin näköjään matkan varrella. No tässä näkyykin jo sitten lopputulos, mitä sille on tapahtunut, kun mä oon sen kiillotellut, mutta eiköhän me katsota siitä nyt seuraavana sitten varmaan videopätkää. Tämmöisellä virityksellä saadaan kätevästi Soliferin takanapa kiillotettua, eli siellä on laitettu tuollainen kierretanko läpi tuosta navasta ja prikkojen kanssa pultattu se tuolta molemmista päistä kiinni, ja sen verran oli iso tuo kierretanko, että jouduttiin vähän sitä askartelemaan tuosta päästä ohkaisemmaksi, että se saadaan tuonne pylväsporkoneeseen tungettua. Mutta sitten se saadaan soviteltua sinne näin. Toinen pää tuolta kiinni ja nostetaan tuota alustaa tuolta vähän ylemmäksi, niin sehän pyörii siinä nätisti. Käytetään esimerkiksi tuota tavaraa sen jälkeen, kun on ensin käytetty vähän tuota karhunkieltä ja
hiekkapaperia, niin voidaan lähteä kiillotustahnalla sitä työstämään, niin ei muuta kuin kone tulille ja sieltä vaan sitten töihin. Hyvin toimii. No niin, kiillottelu alkaa olla meikäläiselle riittävällä tasolla, niin sitten tietysti on järkevää putsata nuo laakeripesät samalla. Siellä on vanhaa öljyä ja muuta möhnää sitten jonnin verran, niin ei se tarvitse kuin pikkasen käydä sitä putsailemassa, niin se näkyykin täältä toiselta puolelta, se on jo tehty, niin huomattavasti ilme kirkastuu. Ja sitten tietysti pintaa vähän käydä hiomapaperilla läpi, mihinkä tuo jarrukenkä ottaa kiinni, niin siitä ei varmaankaan ole tarpeellista varsinaisesti kiillottaa, vaan ennemmin justiin tehdä siitä vain puhdas ja tommonen sopivan karkea, niin sitä pitoa löytyneen. No niin, kiillottelun jälkeen on helppo todeta, että tämä takaratas ei kovinkaan hyvin enää tuohon kokonaisuuteen nyt taida sopia. Eli sen kun tuonne täräyttää, niin jossain määrin eri paria on nyt tuon navan kanssa, eli kiillotus sitten tuollekin seuraavaksi. Oletettavasti niin, että teräsharjalla tai vastaavalla rapsutellaan tuosta vain sitten pois nuo enimmät kurat ja pylväsporakoneen kanssa jatketaan sitten vähän toisella metodilla sitä kiillotteluhommaa. No niin, siinä on samainen ratas sitten sen jälkeen, kun sitä vähän ensin teräsharjalla putsailtu, näytetty vähän jarrukliineriä ja sitten myöskin karhunkieltä vähän perään vielä, niin saatiin nuo enimmät epäpuhtaudet siitä sitten pois. Sen jälkeen lähdetään tämmöisellä vähän erinäköisellä kiillotusmötikällä sitä hinkkailemaan ja katsotaan päästäänkö sillä suoraan sopivaan lopputulokseen. Meillä on samalla täällä myöskin sitten näitä muttereita sun muuta pientä prikkaa tuolla annitrolikylvyssä, niin niistä tulee siellä vähän sievemmän näköisiä, niistä lähtee ruosteet ja muuta kätevästi pois, kun niitä tuolla pyörittelee. Nyt saattaa kyllä olla, että meillä on koneessa vähän turhan matalat kierrokset, eli saatetaan joutua tätä välitystä vähän muuttamaan, että tästä tulee saman päivän aikana jotakin valmista. Joo, mä oon tuolta mun edittikoneen levyjen uumenista koittanut kaivaa materiaalia, mitä tähän kohtaan olisi tarvittu tätä videota, mutta täytyy nyt vaan todeta, että jotenkin mä oon sen johonkin piilottanut kautta hukannut, tai sitten mä oon vahingossa poistanut niitä sitten, kun on tarvinnut tilaa jossakin vaiheessa, niin jotain tähän olisi ollut, mitä nyt ei sitten ole, mutta ei se mitään, koska seuraavassa videossa tullaan vähän lähemmäs nykyaikaa nyt sitten, ja aletaan vähän niin kuin konkreettisemmin oikeasti niin kuin tekemään siinä videolla jotakin, että tämä oli tämä nyt ensimmäinen video, että päästään vähän niin kuin vauhtiin tämän projektin kanssa, niin ei mitään, nähdäänpä seuraavalla solikkavideolla sitten, ja toivottavasti kanava on tilauksessa, niin sitten varmastikin muistat pysyä komiana ja nähdään, eli moro!